olen siis Ronja ja olen tullut puhumaan digitaalisten palveluiden esteettömyydestä. Ja mä tossa tänään mietin, että mikähän se juttu oli ja mitä mä päädyin tänne. Niin mä meidän tieteen opiskelijoiden Irkki-kanavalla joskus alkukesästä valitin, kun mä olin ostamassa ruokaa netistä. Ja sit siellä oli sellaisia verkkopankki piti valita niinku kuvista. Ja niiden kaikkien kuvien alt-tekstinä oli kuva. Niin sit mä siellä yritin niinku tuurilla niistä kuvista valita, että mikähän näistä nyt on mun pankki. Ja sitä siellä itkin siellä Irkissä ja sitten mulle sanottiin, että kannattaa tulla nyt fraktioon puhumaan tästä aiheesta. Niin, siksi olen täällä. Mehän ollaan valtamedia, mikä levittää tätä. Sitten muutama sananen vielä, mutta itsestäni, että kun päästään ihan tähän pihviin, niin ai sekin mun piti myös siis sanoa, että mielellään saa keskeyttää ihan koska vaan ja kysyä ja näin ja ei kannata viitata, koska sitä mä en näe. Mut ihan niinku, koska vaan voi jotain silleen kysellä, koska mä mielelläni vastailen silleen tai että on semmonen niinku vuorovaikutuksellinen tilaisuus, eikä niin, että mä vaan hypätän yksin täällä edes. Okei, joo, niin, siis itsestäni. Mä olen ollut syntymästä asti näkövammainen, mutta mä oon sokeutunut 11-vuotiaana. Sitä ennen ehdin käyttää heikkonäköisenäkin tietokoneita ja nähdä maailmaa ja kaikkea tällaista. Että jotain tiedän myös siitä puolesta, että miten jollain ruudun niin suurennosohjelmalla niin tietokoneita käytetään ja kontrasteista ja näin, mutta se ei ole mun nyt ihan sellaista pääosaamista, koska mä nyt on kuitenkin 12 vuotta ollut näkemättä yhtään mitään. Että nykyään en siis erota edes valoa enää. Tää on niinku ihan pimeä. Mä opiskelen tieto- ja kestävyystiedettä. Nyt periaatteessa alkaa kolmas vuosi. Periaatteessa siksi, koska ensimmäisen vuoden mä opiskelin sitä sivuaineopiskelijana. Mun pääaine oli silloin suomen kieli ja piti jotain sivuainetta keksiä, niin menin tonne käpistelyyn ja purahdin siihen heti ensimmäisestä kurssista, niin että se piti vaihtaa pääaineeksi. Ja sitä mun nyt siis virallisesti alkaa vasta toinen vuosi siellä, mutta käytännössä kuitenkin kolmas. Ja mä oon tosiaan ensimmäisen koodirivini Javalla kirjoittanut vasta 2 vuotta sitten, mutta mä kyllä niinku purahdin koodaamiseen heti ihan täysin. Mun mielestä se on parasta maailmassa. Sitten mä yritän lukea täällä pisteen mun muistiinpanoja, mutta se on vähän heikko. Eli sulla on niinku pistenäppi sinne? Joo, tai siis mulla on pistenäyttö. Ja siihen tulee tätä, mulla itse asiassa on muistiinpano tällä hetkellä mun kännykässä ja tää pistenäyttö Bluetoothilla siinä kiinni, että sieltä luen näitä muistiinpanoja. Minkälainen on pistenäyttö? Voit sä nostaa sitä ja... Okei. Okay. Nouseeko siinä jotenkin? Joo, noi pisteet liikkuu siinä, voitko mä nyt jotenkin... Varmaan, joo, näkyy. Eli kun se siirrät tuo ylhäällä seuraavalle slaidille, niin se siirtyy siihen? Ei siirry, koska tää oli tosiaan kiinni mun kännykässä. Okay. Niin, mut jos se olisi kiinni tietokoneessa, niin sit joo. Mutta mä kirjoitin muistiinpanojen kännykkään, koska toi keynote ei ollut ihan niin ystävällinen minulle, että mä olisin sieltä saanut muistiinpanot. Mun niinku oma sellainen verkkokoodaustaso on just sitä, että mä osaan HTML5:sta. Silloin on tehnyt asioita sitten CSS:llä niinku alkeita. Ja JavaScriptilläkin mä oon tehnyt ainakin semmosen, että se tarkistaa lomakkeesta, että onks kaksi salasanakenttää, niin onks ne samat. Mutta sen enempää mä en ole JavaScriptia käyttänyt, että voi sanoa ehkä alkeet. Että kyllä mä sitä jotenkin luen. Ja tulevaisuudessa mä haluun tehdä lisää verkkojuttuja, mutta myös mobiilipuoli mua kiinnostaa paljon ja erityisesti iOS-koodaus, koska mä itse käytän iOSia. Mutta tän kesän mä oon meidän yhdessä opiskeluprojektissa koodannut Androidille, niin ei sekään nyt niin paha ole, mutta kyllä iOS olisi ollut kivempi. Olikohan mulla jotain? No siitä mä ajattelin kertoa vielä, että sen lisäksi, että mä niinku koodaan, niin mä tällä hetkellä treenaan Rion paralympialaisiin varten, että kuukauden päästä olen jo Riissä. Niin, mikä laji? Mun päälaji on pituushyppy, mut sitten mä juoksen siellä myös 100 metriä. Vauhti. Siinä se.
sitten me ehkä päästään jo vähitellen. Joo, mitä esteettömyys tarkoittaa? Mitä esteettömyys tarkoittaa? Onko teillä jotain ajatuksia tästä? Mä oon tuon Verfiksessä suunnittelijana, mun mielestä tarkoittaa, että esimerkiksi säkin voit tilaa sieltä. Onnistuva ATK-tilanne. Ei. Mä yritin viime viikolla, mua itkettää aina, kun mä yritin käyttää niin sivuja. Ei onnistu. Mä oon tehnyt työni huonosti. Joo, siis toi on vähän sama kuin muukin jo tässä nyt ensimmäisen ajatuksena, että esteettömyys on käytettävyyttä kaikille. Se niin riippumatta siitä, että näkeekö huonosti tai pystyykö käyttämään hiirtä miten tai jotain, niin kaikki pystyy käyttämään niitä. Ja sitä ei pitäisi nähdä niin kuin laatuvaatimuksena. Vähän niin kuin se ei ole laatuvaatimus, että toimiisi joku verkkosivu Firefoxilla, vaan se on niin kuin oletus. Tai siis niin, että se, niin, se on niin kuin kaikilla, tai mitä mä sanoin? Mä sanoin, että ei pitäisi nähdä laatuvaatimuksena, mutta se nimenomaan pitäisi nähdä sellaisen. Se ei ole semmoinen erillinen ominaisuus, joka lisätään sinne, jos jaksetaan, vaan se olisi niin kuin silleen, että se on sitten vasta toimiva ja valmis, kun se on esteetön myös. Ja tässä on nyt lähiaikoina tulossa myös niin kuin EU-direktiivi, joka vaatii julkishallinnon verkkopalveluilta ja mobiilisovelluksilta ja näin niin esteettömyyttä, jotta kaikki pystyisi niitä käyttämään. Ja sit mä oon myös kesän aikana oikeastaan oppinut tai jotenkin tajunnut, että meillä on Suomessa syrjintälainsäädäntö ja mun mielestä se on syrjintää, jos mä en pysty tilaamaan vaikka ruokaa netistä. Että se palvelu ei toimi mulle, niin siinäkin voisi saada jo tälläkin hetkellä oikeastaan sen niin kuin yhdenvertaisuuslain nojalla jotain sakkoja, en mä tiedä, ainakin huomautuksen. Joo, hei, ruudunlukuohjelman perusteria. Mä itse käytän tietokonetta ruudunlukuohjelman kanssa, jota tässä nyt hienosti myös kuulemme. Ja sitten tätä ruudunlukuohjelmaa käytetään siis niinku puhesyntetisaattorin kanssa tai pistennäytön kanssa tai molempien kanssa. Se välittää ruudulla näkyvän tekstin niinku puhesyntikalle tai pistennäytölle, jos se puhesyntikko lukee sen ääneen tai pistennäytöllä. Täällä nämä pisteet liikkuu. Ja tosiaan vaan sen tekstisisällön, että jos siellä on kuva, niin sitä se nyt ei kerro, paitsi no jotkut uusimmat ruudunlukuohjelmat saa ehkä niistä kuvistakin ainakin kuvan sisällä olevaa tekstiä tulkata ja jotain sellaista, mutta sen takia kuvissa pitäisi olla alt-tekstit, koska sitä se ei, mulle nuo ruudunlukuohjelmat ei kerro. Ruudunlukuohjelmia pääsääntöisesti ohjataan näppäinkomennoilla, mutta kyllä nyt esimerkiksi kosketusnäyttölaitteet toimii, vaikka ei niissä mitään näppäinkomentoja voikaan käyttää, mutta tietokoneella kyllä käytetään niin kuin näppäinkomentoja. Ja verkkosivuja luetaan elementti kerrallaan siinä järjestyksessä oikeastaan, kun ne on siellä lähdekoodissa, että vaikka niitä CSS:llä laittaisi vähän eri järjestykseen, niin kyllä ne todennäköisemmin tulee sopeille käyttäjälle siinä järjestyksessä, kun ne löytyy lähdekoodista. Että ruudunlukuohjelman käyttäjille verkkosivut on niin yksiluotteiset. Sitten mä ajattelin, että tässä kohtaa voitaisiin käydä vähän katsomassa, että miltä joku nettisivu näyttää ruudunlukuohjelmalla. Verkkopalvelu.ke.fi, Sahari, No niin, nyt tulee tuomio. Vähän mun pitää ehkä laittaa vielä puheenjohtaja, jotta tulee samoin. Se rekordi on nopeus 100%. 95%. 75%. 70%. Tämä on just semmoinen, että mä en niinku itse tajua sitä, että mikä on sellainen, mistä normi-ihmiset saa selvää. Paljon sulla on No, se on mun siis... 100%. Ratio viima ensiluokkaisia verkkopalveluja. Kepaneeri kaksi kohdetta. Tuo on kyllä aika haipakkaa. Mä eikä luulet sinne kuin viidettä. Laitetaan vähän puhuu yhden korot kuin minä. 60%. Tosta nyt ainakin varmaan saa selvää. Ehdys 0. Banneri 2 kohdetta. Selailtu. Linkki. Ratio. Selaus 1 kohde. Linkki. Palvelu. Linkki. Me. Linkki. Referenssi. Linkki. Blogi. Linkki. 3 rekry.
vierailtu, linkki, yhteys. Kohteen selaus loppu. Kohteen banneri loppu. Pää 4 kohdetta. Otsikko taso 1. Fraktio on verkkopalveluihin ja hyvään meininkin erikoistunut ohjelmistotalo. Linkki. Blogissa 5.8. Pariisi pil... Okei. Mutta sitten me voidaan selata tätä vaikka otsikoittain. Fraktio viiva ensi. Fraktio. Vierailtu. Link. Palvelu. Sisäl. Link. Otsikko taso 1. Fraktio on otsikko taso 2. Suunnittelemme ja toteutamme ensiluokkaisia verkkopalveluja ideasta välilyönti ylläpitoon. Voi liiketoiminnan kehittäminen tuloksia syntyy vilkku, kun yhdistetään teidän toimialaosaamisenne meidän... Tässä on semmoinen juttu, mitä mä mietin. Otsikko taso linkki. Voi liiketoiminnan kehittäminen. Miksi se sanoo siihen alkuun H? H-liiketoiminnan kehittäminen. Linkki. Kiikäyttökokemus viiva suunnittelu. Suunnittelemme her... Kiikäyttökokemus. Nyt kaikki kohdit. Keskivetoisesti aina tämä käyttöpalvelu verkkopalvelu sitten hyvissä käsissä julkaisun jälkeenkin piste. Linkki-koulutus jaamme osaamistamme ammattilaisille ja otsikkotaso 2. Linkki. Toi linkki. Ihmiset ihmiset linkki. Kulttuuri. Olemme ylpeitä innostavasta työstä vierailtu linkki. Perjantai-presikset tarjolla ilma. Kokeen hän on kuvan jo alle. Tämä siis ei todellakaan ole mikään niinku huonoin mahdollinen. Sitä pystyy käyttämään, vaikka siellä on tällaisia kummallisuuksia. Mutta ei ole niin kummallisia, mitä mä oon joskus suurempiin kummallisuuksiin törmännyt. Anteeksi, käytän Mäkin voiceoveria vai jotain? Käytän, joo. Linkki. Rantapallo toteuttamamme uusi käyttöliin. Joo. Käytän voiceoveria siis myös kännissä. Tällä tavalla tosiaan niinku elementti kerrallaan niitä verkkosivuja luetaan. Et jos se olisi ihan vieras verkkosivu, niin todennäköisesti mä käyn sitä oikeasti alusta loppuun silleen, että mitä täältä löytyy. Mutta jos se on semmoinen, että mä oon käynyt sieltä monta kertaa ja tiedän, että jos mä löydän ton yhden otsikon, niin sen jälkeen toinen linkki tai jotain vastaavaa on se, mitä mä haluan klikata, niin sitten mä niinku se selaan otsikkotasoittain. Tai sit sieltä voi selata vaikka linkkejä ja listoja ja taulukoita ja tällaisia just näitä niinku HTML-elementtejä erilaisia pystyy suoraan pomppaamaan myös elementistä toiseen, ettei tarvii ihan kaikkia käydä läpi. Mutta uusilla verkkosivuilla se on vähän pakko, kun ei tiedä, että mitä sieltä niinku sulkemispaikki. Toista diaesitys. Sitten voidaan jatkaa tätä. Dia 5, tärkeää. Nyt päästään niinku vielä enemmän sille asiaan, että mitä sitä sitten pitäisi huomioida. Mä nyt kyllä laitan tuon puhdassyntikon heti vähän nopeammalle. Se, se. 100%. Raivostetaan. Kuten jo sanoin, niin sillä lähdekoodin järjestyksellä on tosiaan merkitystä. Esimerkiksi mä joskus tuossa kesällä yritin lukea jotain apulehden artikkelia. Sitten kun menin sinne sivulle ja rupesin etsiä sieltä, että missä se täällä on, niin mä löysin eka kaikki jotain mainokset ja yhteystiedot ja ihan niinku kaiken paitsi en sitä artikkelia. Se löytyi niinku sen sivun lopusta mun näkökulmasta katsottuna. Että se oli jotenkin jostain syystä laitettu sen niinku lähdekoodin loppuun se pääsisältö. Ja mun piti selata ne kaikki turhat sieltä läpi ennen kuin pääsin siihen oikeaan. Ja sitten mä olin testaamassa Helsingin yliopistolle uutta tullutta tällaista opintonipalvelua jo ennen kuin se tuli käyttöön. Ja siellä oli semmoisia sektioita, johon pystyi niinku muokkaamaan itselleen sopivaksi sitä etusivua, että mitä kaikkia juttuja sieltä näkyy. Se oli muuten tosi hyvä, mutta muokkaan linkki oli ennen sen niinku sektion otsikkoa, niin että en mä tajunnut, että se liittyy siihen. Mä ajattelin, että se liittyy siihen edelliseen sektioon. Se näkeville oli kuulemma ihan siinä silleen hienosti sen otsikon oikealla puolella, et niin että sen ymmärsi, että se on siihen liittyvä, mutta mulle se oli ennen sitä otsikkoa. Niin mä olin ihan silleen, että ai tästä mä voin muokkaa tuota edellistä sektiota, ja sitten ne koodarit sanoi mulle, että ei kun se on tuo seuraava. Varmaan muuttivat sen jälkeen, kun kommentoin. Ja sekin on tullut tässä jo sanottu, että oikeasti niillä alt-teksteillä on väliä. Parhaimmat tai pahimmat, mitä mä oon törmännyt, ne on jo se, että siellä on vaikka lukee kuva, mutta kerran oli lol. Siihen oli hienosti laitettu alt-teksti, kuten neuvotaan, mutta...
näitä niin kuin tosi paljon voi antaa esimerkkejä tällaisista, että et mitkä on ollut huonoja alttekstejä. Siellä voi olla vaikka kuvallista JPG tai niin kuin jotain. Mut mun yksi opettaja tuolla yliopistolla niin hienosti laittoi sitten tietokantakurssin kurssimateriaaleihin, alttekteihin, kuvaukset niistä tauluista, mitkä siinä kuvassa oli. Ja se oli silleen jo, että jee, että kerrankin on niinku oppimateriaali, jossa on kuvia, ja jota mä pystyn käyttämään ja pystyn hyödyntämään ne kuvat, kun siellä oli niinku hyvin kirjoitetut alttekstit. Paitsi että sitten yhdessä kuvassa sillä oli joku sarjakuva, niin että se kirjoitti siihen, että kysy multa, kun nähdään seuraavan kerran. Se, että käyttää HTML noita niin kuin semanttisia vastineita, niin se on tosi tärkeä asia. Niin, että oikeasti otsikot on H-tasoja ja taulukot on tableja ja listat on mikä se on UL ja kaikki, että ne on niin kuin oikeasti niitä semanttisina vastineinaan. Että esimerkiksi suomalainen blogipalvelu Vuodatus, niin mä olin vetämässä tai teknisenä apuna tässä keväällä sellaisen näkövammaisten blokkauskurssilla, jossa käytettiin muun muassa Vuodatusta. Sitten kun mä lueskelin niitä sen näkevän opettajan tekemiä ohjeita, että täältä löytyy tällainen ja tällainen otsikko ja sen alla nämä linkit listassa, niin ei siellä sivulla ollut yhtään ainutta otsikotasoa. Et se oli kyllä joo, näytti varmaan otsikolta, mutta ei ruutulukuohjelmalle näyttänyt otsikolta. Niin sit sitä vaan yritti löytää sieltä ne oikeat linkit ilman niitä otsikkotasoja. Se helpottaa sitä käyttöä tosi paljon, että siellä on ne niinku semanttiset vastineensa. Ja jos joku sanoo mulle, että siellä on painike, jossa, on, niinku toi, jossa lukee tota, niin ketty mä etin siltä sivulta painikkeita, enkä liikkejä. Mut jos se on oikeasti linkkinä, mutta näyttää painikkeelta, niin sitten menee jo sekaisin, kun joku näkevä yrittää neuvoa mulle, että mitä asioita sieltä pitää tehdä. Ja lomakkeissa pitäisi olla mielellään noi labelit for-attribuuttien kanssa. Tästä mulla oli esimerkkinä joku tehtävän palautussivu, joka opettajani oli koodannut hienosti, mutta siellä piti ruksia, että mitkä tehtävät on tehnyt. Et siinä luki niinku kakkonen ja sitten oli ruksi. Mutta kun oli itse asiassa vielä niin päin, että siellä oli ensin se numero ja sitten sen jälkeen se ruksi, mihin piti laittaa ruksi, niin kun siinä ei ollut labeleita, niin mun ruudunlukuohjelma oletti, että se ruksi liittyy seuraavaan numeroon. Että aina kun mä olin ykkösen ruksin kohdalla, niin se sanoi mulle kakkonen, ja kun mä olin kakkosen ruksin kohdalla, se sanoi kolmonen, ja kolmosen ruksin kohdalla se sanoi nelonen, ja niin edespäin, niin mun piti oikeasti vähän miettiä, että mihin kohtaan mä näin ruksen ja oikein pistän, kun se ei sano niitä oikein. Mut sitten hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi Google Form -kyselylomake juttu. Se toimii jopa lynksillä kuulemma, kun siellä on labelit oikein laitettu. Käytätkö sen paljon lynksiä? Mä en käytä lynksiä. Mä käytin sitä ensimmäisen kerran viime keväänä, kun piti just siellä blogikurssilla neuvoa jollekin lynks-käyttäjälle, että miten se sai tehtyä asioita. Se olikin hyvin jännittävää. Se on kyllä vähän onneton, mutta ei vähän ole mainoksia. Joo. Se sivuston niinku relevantein sisältö pitäisi olla myös niinku helposti saavutettavissa. Että, no vähän niin kuin siellä apulehden sivulla, niin joo, se oli vasta siellä jossain ihan perellä, mutta myös esimerkiksi Stockmannin verkkokaupassa hakutuloksiin ei pääse oikein millään. Jos siinä olisi esim. Otsikkotaso, että hakutulokset, niin se löytyisi. Tai jos ne olisi vaikka edes joku taulukko, ja sitten ne hakutulokset, niin sen voisi löytää, mutta siinä ei ollut niinku mitään sellaista, vaan mun piti vaan kahlata sitä sivua eteenpäin ja yrittää löytää ne tulokset sieltä. Lopulta löytyy, mutta sitten mä kuulin myös, että Stockmannin verkkokaupasta on tulossa uusi versio, että toivottavasti siellä sitten toimii vähän paremmin. Kuinka paljon mainosbannerit häiritsee? No ei ne itse asiassa mitenkään niinku suuresti. Kyllä vähän häiritseviä on, mutta ei mun mielestä ainakaan niin häiritseviä kuin ihmiset yleensä olettaa. Että
mä pystyn ohittamaan ne aika helposti. Että se ei pumppaa mulle niinku koko ajan silmille, vaan sen saa niinku... Okei, se sanoo mulle, todennäköisesti lukee mulle sen, että siinä on mainos, mutta mä voin ohittaa se heti. Okei. Mites sivustot, jossa on päivittyvää sisältöä ja trendaa itseänsä uudestaan koko ajan? Ne on välillä vähän ärsyttäviä, mutta sekään niinku ihan mahdoton ole. Mutta sitten jos mä oon just lukemassa jotain kohtaa ja sitten se vaihtuu sieltä siinä, niin se on vähän silleen hankalaa toisinaan. Hankalin on kyllä itse asiassa jo super ärsyttävä. Kans joku blogi-alusta juttu, jossa vaihtuu mainos niin kuin aika usein. Ja jostain syystä mä en itse asiassa mun pitänyt tutkailla, että miten se on oikein tehty, mutta aina kun se vaihtuu, niin mun ruudunlukuohjelma lukee sen. Et sit kun mä yritän lukea sitä tekstiä, sit se yhtäkkiä lukee väliin sen mainoksen. Niin se ei oikein toimi kauhean hyvin. Eli sit kun sä skippaat sen mainoksen ja yrität siirtyä eteenpäin, niin se meneekin johonkin ihan väärään paikkaan. No ei, tai siis mä oon tavallaan se mun fokus on koko ajan siinä, missä mä haluankin, mutta se lukee vaan väliin sen niin kuin mainoksen. Mä en oo tosiaan muistanut katsoa tätä, että mitä siellä oikein siellä sorsessa on, mutta pitäisi kyllä katsoa, koska se on niin rasittavaa. Yritän lukea jotain pitkää tekstikappaletta ja sitten se lukee sinne mainoksen, sitten mä aloitan alusta ja sitten taas tulee joku mainos ja sitten mä aloitan alusta ja taas tulee joku mainos. Niin se ei oikein etene, se on mun lukeminen. Eli sä et ilmeisesti käytätkö tuommoisia adblockia tai muuta? En käytä, et varmaan käyttää. Mutta eniten mulla on itse asiassa just tää tulee yhtäkkiä luetaan mainosjuttu, niin on ollut iPhonella ongelmana ja siihen ei vissiin kauhean hyvin adblockia saakka. Sitten semmosissa, joissa niinku tulee sinne sivulle jotain tärkeää sisältöä ilman, että se sivu päivittyy uudestaan tai vaikka niinku latautuskin uudestaan, niin fokuksen siirto on semmoinen aika hyvä juttu. Mulla ongelmallinen tilanne sivustolla, johon ne tuli jotain sisältöä lisää ja fokusta ei siirretty sinne, oli kun mä yritin just tuonne tietojenkäsittelytieteeseen, kun olin hakemassa virallisesti pääaineopiskelijaksi, niin täyttää sitä hakulomaketta ja painoin lähetä. Ja mitään ei tapahtunut. Painoin uudestaan lähetä ja mitään ei tapahtunut. Sitten mä jonkun varmaan kolmannen kerran jälkeen rupesin lukemaan sitä sivua niin kuin tarkemmin. Ja sitten sinne yhteen kohtaan oli ilmestynyt kysymys, että oletko varma, että et olettaa, että nyt tiedät oikein. Ja siitä piti painaa jotain, jonka jälkeen pystyi lähettämään sen. Mut mun fokusta ei siirrytty sinne, joten mä en tiennyt, että sinne oli ilmestynyt jotain tällaista lisää. Se oli aika hankala. Mutta sitten taas hyvä esimerkki fokuksen siirrosta oli Finnairin sivut, jotka on nyt uudistunut vähän aikaa sitten. Se on uudistunut nimenomaan käytettävyys edellä. Niin siellä kun tuli jotain tällaista, että tulee jotain, vaikka just lomaketta täyttäessä, niin sinne tuli, että sulta puuttuu vielä tästä kohtaa niin kuin tietoja, niin se siirtyi mun fokus sinne. Plus siinä vielä sanottiin, että niin kuin oli silleen ruudunlukuohjelmalle infona, että fokuksesi on siirtynyt tähän kohtaan. Niin se oli niin kuin tosi hyvä. Sitten mun ei tarvinnut miettiä edes, että mihin mä yhtäkkiä pomppasin. Nyt mä mietin täällä, että mihin mä yhtäkkiä pomppasin. Pistän näin tuosta hävistä tekstit. Mitä tää oikein sekoittaa? Joo, kuusi. Lisää luonnettavaa. Näkövammaisten käytössä on mun mielestä ainakin harmillisen paljon vanhentunutta tekniikkaa. Se menee vähän silleen, että jos ollaan joskus huomattu, että tämä versio toimii ja tämä ohjelma toimii, niin sit niitä ei niinku uskalleta välttämättä päivittää. Kun se on myös aika usein niin, että sit kun päivität, niin se ei enää toimikaan. Niin sit pysytään niissä niinku vanhoissa ja turvallisissa. Ja sit just, tai sitten toinen vaihtoehto siinä, että ei päivitetä, on se, että monet apuvälineet edelleen maksaa tosi paljon. Niin sitten ei ole rahaa päivittää, niin pysytään siinä, joka on joskus saatu jostain, niin sitten sitä käytetään. Pitkään, niin pitkään kuin se toimii jossain jollain tavalla. Sitten välttämättä ei jaksa tai uskalla tai jotain niin opetella uusia tapoja tehdä asioita, että jos ollaan joskus opittu se yksi ohjelma ja yksi käyttöjärjestelmä, niin sitten pysytään siinä.
Et edelleen löytyy tosiaan DOS- ja Lynx-käyttäjä, mikä on mun mielestä aika eksoottista. Mutta se on just silleen, että ollaan opeteltu tää tapa tehdä asioita, niin ei sitten ruveta opettelemaan mitään uusimpia hömpötyksiä. Noi uusimmat rullupohjelmat jossain määrin selviää varmaan jostain uusista web-teknologioista, kuten HTML5 hienouksista, mutta sitä ei nyt ihan kuitenkaan voi sille aukottomasti suositella, koska esimerkiksi HTML5 on nämä niin kuin section-jutut, joilla voi laittaa vaikka kaikki otsikot H1, mutta se vaihtaa niiden ulkonäön suoraan niin kuin eri tasoisiksi. Niin se ei toimi, vaan ne kaikki näkyy rullupohjelmalle edelleen H1. Se olisi tietysti muuten varsin kätevä, mutta pitää itse vähän ajatella niitä tasoja kuitenkin. Ja mä tässä vähän aikaa sitten tajusin tai kuulin itse asiassa, että aika monet sokot saattaa laittaa niin kuin selaimensa sellaiseen tilaan, jossa ei käytetä CSS-tyyliä. Niin sitten se toimii usein paremmin ne sivut, jotka jos ne toimii huonosti, niin ne ainakin kokeilee sitä, että jos ne ilman tyylimäärittelyä toimisi paremmin, ja näin kuulemma usein on. Mutta sitten sinne myös ilmestyy kaikkea turhaa faibaa sinne sivulta, jotain koodaajan omia virheilmoitusmuistutuksia tai kaikkea, mitä ei niinku pitäisi näkyä. Mutta sitten on juttuja, jossa se toimii paremmin, kuten semmoisissa, että jos joku sisältö muuttuu vaikka kun hiiren laittaa siihen päälle tai jotain, niin sit kun rullupohjelman käyttäjä ei käytä hiirtä, niin sit sitä ei tapahdu. Mulla on pakko vähän hörpätä juormaan välissä suuhuinen. Eikö teillä ole mitään kysyttävää tässä kohtaa? Mä olisin kysynyt, että mikä tää Lynx on? Lynx on tekstipohjainen nettiselain. Mä en tiedä siitä sen enempää. Ei siitä oikeastaan sen enempää tarvitse tietää. No sen mä tiedän, että siinä ei toimi JavaScript. Eikä mainoksi. Moni mukaan. Onko tämä missään niinku tiedossa, että kuinka moni esimerkiksi, onko niitä mitään prossia, että kuinka moni käyttää ilman CSS ja kuinka moni käyttää vielä Lynxia ja just esimerkiksi JavaScriptia, kun se tuntuu, että se on aika monilla sivuilla, että sitä on kuitenkin tarvitaan. Ei siitä varmaan oikein ole mitään tilastoitua tietoa missään. Se on vähän silleen, että ei tietenkään oikeasti voi tehdä nettisivuja sellainen, että tätä käyttää edelleen joku Lynxillä, kun niitä on todella vähän. Ja joo, kyllä varmaan ne Lynx-käyttäjätkin kohta oppii, ettei ne oikeasti voi käyttää sitä enää. Mulla on sellainen kysymys, miten tuollaiset, niin kun, ei ehkä nettisivut, vaan niin vaikka sovellusmaiset, vaikka Google Docs tai sellaiset niin sovellusmaiset, niin pystyykö niitä niin käyttämään käytännössä? Että... Joo. Joskus ei. Pystyykö vaikka Google Docsilla, pystyykö vaikka kirjoittamaan joku dokumentti ja vaikka joku toisen ihmisen kanssa? Pitää vähän lukea sitä, mitä toinen tekee ja vähän kirjoittaa. Joo, no vähän heikosti, mutta mä oon itse käyttänyt Google Docsia kännykällä, että sen iPhone-sovellus toimii aika hyvin. Mutta niinku, mä teen sitä mieluummin silleen, että mä en yhtä aikaa muokkaa sitä dokumenttia. Et sit mä voin niinku myöhemmin lukea, miten se toinen kirjoittaa ja sit muokkaa, mutta jos niinku vihailut aikaa tekee niitä, niin sit saa vähän pankkaa. Onko se sen iPhonein ruudunlukuohjelman hyvyyttä, että se toimii, vai onko se sen Google Docsin hyvyyttä? Molempia. Okay. Mut sitten esimerkiksi no Google Sheetsia mä oon nyt käyttänyt meidän opiskeluprojektissa, meillä on kaikki product backlogit ja kaikki siellä, niin sekin on vähän sellainen, että mä käytän sitä kännykällä, jolla mä mieluummin vaan luen sitä, enkä kirjoita sinne. Ja sit jos niin koko kännykällä nyt kuitenkin on vähän sitä vaan kirjoittaa, ja siinä mä pystyn lukemaan sitä myös silleen vaan yksi solu kerrallaan, niin se on vähän kuitenkin kidasta ja hankeaa. Niin sit me ollaan jossain pitänyt
kirjoitella jotain uusia user-storeja ja kaikkea sinne, mistä mä oon vaan sanonut, että mä en kirjoita, koska se, mä pystyn sitä käyttämään myös jotenkin tietokoneella, mutta se on aina vähän silleen tuuri, että toimiiko jotain, mä en ole ehkä vielä oppinut, että miten se oikeasti toimisi kauhean hyvin, niin mä näen se vähän silleen, että se aiheuttaa, tai mun pitää tehdä jotain uhrauksia tekniikan jumalalle, jotta mä pystyn käyttämään sitä, että se on semmoista hidasta ja ärsyttävää ja kaikkea, mutta lukemaan pystyn. Vaatiiko se paljon niinku muistamista tietyllä lailla, että mitä ne niinku soluja yläotsikot on? Joo, kyllä se vaatii just sitä, kun se kertoo mulle kuitenkin, että mä oon solussa vaikka C23, niin sit mun pitää vaan muistaa, että mikä tää C-sarke nyt oikein olikaan. Ja no okei, ne yläotsikotkin itse asiassa näkyy siinä aika hyvin, niin sit mä voin niinku koskettaa sinne yläreunaan ja se kertoo mulle, mikä se on, ja sit mun pitää löytää taas sen salin, missä mä olin. Mutta se on mikä sellaista. Mutta mä oon silti tyytyväinen, että mä pystyn käyttämään sitä. Mut mulla ei itse asiassa enää yksi dia jäljellä. Dia 7, mistä lähtee liikkeelle? Netistä löytyy aika paljon tietoa siitä, että miten tehdä esteettömiä sivuja. Sit kun sitä vaan niin googlaa, niin kyllä sitä löytää. Ja WCAG on hyvä lähtökohta, mutta se ei välttämättä, se on siis siltä saa tehtyä niinku teknisesti käytettäviä, mutta ne ei välttämättä ole niinku käytettävyydeltään tai sen käyttökokemuksen mukaan se ihan paras lopputulos. Mut sieltä saa kuitenkin niinku hyvän lähtökohdan siihen, että miten voisi tehdä käytettäviä sivuja. Siellä on siis huomioitu kaikkia muitakin kuin ruutulukuohjelmakäyttäjiä. Sitten itse voi testata tietysti. Ilmaisia ruutulukuohjelmia löytyy jotakuinkin kaikille alustoille. Et Windowsille löytyy, no Windowsissa itsessään on Narrator, jota mä oon joskus kokeillut ja se on aika huono, mutta sekin jotain pystyy tekemään, mutta sitten semmoinen ilmainen open source ohjelma kuin NVDA. Sitten Applen tuotteissa siis kaikissa Mäkeissä ja iPhoneissa ja Apple Watchissa ja Apple TVissä ja kaikissa on käyttöjärjestelmää integroituna VoiceOver, joka on helppo laittaa päälle ja sitten voi kokeilla, että miltä tämä näyttää ruudunlukuohjelmalle. Androidilla on TalkBack, josta me vielä pari vuotta sitten olin sitä mieltä, että se on tosi surkea ja huono, mutta kyllä se nykyään toimii jo vähän paremmin. Kyllä sekin pystyy sitten jotain sellaista perusjuttuja testaamaan, että miten tämä toimii. Ja ainakin osassa Linuxeja on Orca, jota mä itse en osaa käyttää, mutta olen kuullut, että silläkin voi toimia. Mitäs noi niinku Siri tai Amazon Echo tai tollaset, niin mitä niistä? Onko se niinku... Mä ajattelin, että se tulee kuitenkin silleen tavallaan niinku... Mä en Amazon Echo käyttänyt, mutta Siri jossain kohtaa se on ihan kätevä tavallaan käyttää sitä. No mä tiedän monia näkövammaisia, jotka käyttää Siriä. Mä itse olen sitä aika vähän käyttänyt, lähinnä vähän silleen hauskuus mielessä, kun olen pyytänyt Siirin kertomaan iltasadun. Mutta olen mä silleen... Mä ajattelin sitä herätyskelloa, kun sinne kelloon ei muuten pääse, jota se on No joo, jotain herätyskilmaakin on tosiaan. Ja sitten ruokaa laittaessa ajastin on ollut helppo laittaa päälle sinulle huutelemalla. Mutta mä tiedän monia siis, jotka tekee kalenterimerkintöjä Sirillä ja muistiinpanoja ja kirjoittaa viestejä sillä ja näin. Että kyllä siitä on ihan siis hyötyä. Mutta mä itse esimerkiksi kirjoitan kännykällä sellaisella Embraille-ohjelmalla, jolla siihen näyttöön tulee niinku pistekirjoitusnäppäimistö, joten mä voin kirjoittaa pisteillä ja se on nopeampaa kuin sillä virtuaalinäppäimistöllä kirjoittaminen tai vertynäppäimistöllä kirjoittaminen. Onko se parempi Embraille kuin se oma Outlineen? Mun mielestä se on parempi, mutta tässäkin on varmaan niinku eriäviä mielipiteitä. Mä tiedän ihmisiä, jotka on opetellut tai siis ruvennut käyttää sitä Applen omaa pistesyöttöjuttua ja ne on sitten sitä mieltä, että se on parempi, että jos ne on ekana käyttänyt sitä. Mutta mä käytin Embraillea jo ennen kuin tuli tämän Applen oma, niin musta se on parempi. Mä käytin Embraillea heti kanssa, kun se tuli, mutta sitten tuli se Applen oma. Mä oon sitä ja joskus kokeillut. Mä vaan halusin oppia sen. Mä tykkään Embraillesta enemmän. Mutta nämä on usein vähän sellaisia mielipideeroja, että
vaikka, että mikä ruudunlukuohjelma on paras tai mikä puhesyntesisaattori on paras ja kaikki niissä on paljon mielipide-eroja. Mä itse tykkään semmoisista puhesyntikoista, jotka on vähän robottiääniä ja mua harmittaa, että nykyään se suuntaus on semmoinen, että niistä tehdään mahdollisimman ihmisen kuuloisia. Musta se robottiääni olisi kivempi. Mikä siinä, onko se vaan se, että se on aina samantyyppinen vai niin? Joo, on se niin kuin vähän just se, että se on aina samantyyppinen. Se ei tee sitä tekstin tulkintaa tavallaan mun puolesta ollenkaan, vaan se niin kuin on semmoinen monotooninen pölytys vaan siinä. Mä saan sitten itse tulkita tekstin itse. Sitä on varmaan mukavampi kuunnella nopeasti kanssa, kun se ei yritä artikuloida sun puolesta. Se on ihan totta, että sitä on ehkä helpompi kuunnella niin kuin nopeampana kuin sellaista ihmiseltä kuulostavaa puhesyntikkaa. Mutta esimerkiksi Applen kaikki puhesyntikot on semmoisia ihmismäisiä. Moni on valittanut just sitä, että niitä tosi ihmismäisiä ei saa tosi nopeille laitettua, että kun ne on taas pitää ja hönkii liikaa sinne. Vanha-aikaiset robotit, ne pystyy laittamaan semmoiselle niin kronian nopeudelle. No toikin nyt siis, mitä mä käytän siitä niin nopealla kuin sen saa, mutta kyllä mä mielelläni laittaisin sen nopeammalle, jos se vaan ylipäänsä saisi nopeammin. Joo, mulla ei siis tosiaan ole enempää dioja. Jos vielä kysyttävää, niin... Sä laitsit tuosta Windows-puolen, niin... Siellähän on tämmöinen rajapinta kanssa olemassa, mitä sitten voi ihan devarinkin käyttää omassa tekemisessä. Niin, oletko niin kuin viime aikoina tai ylipäätään, niin kuin, miten paljon sitä niin demoilu ja kokeilu? Että, sillähän pääsee ihan niin kuin, siis solutasolla, että tietää, että missä olet jossain ohjelmassa, missä kohdassa, missä kentässä, mitä sä teet siellä. No, mä en just tyttö edes muista, että mä olin käyttänyt Windows-konetta, mutta en ole siis itse. Nyt Saksassa on sellainen softatalo, joka käyttää sitä rajapintaa ihan siis yli näkevien palveluiden sillä tavalla, että sä pystyt mihin tahansa palveluun tai ohjelmistoon niin rakentamaan tämmöisen prosessiohjauksen. Eli tyyliin, että jos sulla on vaikka ERP ja niin sen sijaan, että sä antaisit ihmisille niin kuin käyttöohjeen, miten käytän Exceliä, niin sä voitkin kertoa, että miten meidän yrityksessä pitää käyttää Exceliä. Tai jos sulla on matkalasku, niin sen sijaan, että miten se matkalaskujärjestelmä toimii, lähetä ja tee uusi matkalasku, niin se kertookin sulle, että meidän firmassa on tapana, että laita ensin tuo ja tämä tieto. Niin se on aika makea silleen, että tavallaan siitä päästään aasinsillalla siihen, että kun palvelu on kehitetty niin kuin kaikki ihmisryhmät huomioon ottaen, niin se itse asiassa palvelee kaikkia paremmin. Mm-hmm. Et, siinä on aika iso potentiaali olemassa. Mä oon vahvasti sitä mieltä kyllä myös, että kun huomioidaan niin kuin myös tällaiset erityiskäyttäjät, niin kyllä se on käytettävämpi sitten niin sanotulle peruskäyttäjälle. Ollaanko tavallaan, niin kuin jos miettii, kun mainitsin esimerkkinä vaikka Finnair tai no Apple ylipäätään Microsoft, niin tietyllä tavalla voisi kuvitella tällä kärjistettynä, että ne on sen verran isoja firmoja, että niillä on tavallaan niin kuin, että no okei, jos haluaa selaimia muutoksia, niin pitää odottaa, että tyyli joku tuki lakkaa, tyyli Google opettaa vaan tukemasta jotain IE-versiota historia. Niin ollaanko me tavallaan noiden isojen varassa vähän tässäkin, mitä ne tavallaan päättää tehdä, toisaalta niin kuin hyvässä ja pahassakin. Varmaan ollaan. Ja siis Apple on niin kuin alusta asti ottanut huomioon nämä erityiskäyttäjäryhmät ja Microsoft vähän heikommin. Onko se tutustu siihen niin kuin historiaan tavallaan, mistä se on lähtenyt, että ne on niin kuin alusta alkaen tehnyt? En. Mua kiinnostaisi oikeastaan tietää se, että mikä siellä on ollut se juttu, että miksi ne on halunnut ottaa tämän myös huomioon alusta asti. Joo. Jonkun kanssa spekuloitiin, että varmaan siellä on ollut jollain isolla pomolla tyyli joku näkövammainen sukulainen tai jotain vastaavaa, että on ollut motivaatio siihen. Vähän ennen kuin Apple Watch tuli markkinoille, niin Tim Cookilta kysyttiin, että tuleeko siitä esteetön. Eli se oli markkinoilla ja Tim Cook vastasi, että we couldn't care rat's ass of any return on investment calculations when it comes to accessibility. We want to make sure that everybody can use our products and services.
Se on aika hyvä, että myös on sanonut, että se olisi viiva varaakin sanonut. Mutta... Mä luulen, että Finnairilla niiden sivujen uudistamisessa oli pienenä paineena se, että Jenkeissä saa aika isot sakot siitä, että niin kuin lentoyhtiöiden tai tälleen verkkosivut ei toimi. Miten sitten nuo julkiset palvelut, esimerkiksi pystyssä tilaa verokortin, uuden verokortin tuolta? Miten tavallinen ihminen pystyy? mä olinkin sanomassa, että teknisesti joo, mutta, tai siis olen tilannutkin joskus, mutta se on vähän just sellaista, että mitäs tähän nyt pitää kävi. Samassa veneessä on. Et kyllä se toimii, mutta sitten esimerkiksi mä tein muuttoilmoitusta tässä kesällä ja siellä taas piti niinku kirjautua verkkopankkitunnuksilla, niin mulla on ne kaikki verkkopankit näkyy siinä Select. Niin sit mä taas arvailin, että moneskohan näistä Select, 20 Select-linkistä, niin on se niinku minun pankkini. Aika, no se varmaan oli tuota verkkokaupasta ostanut, niin siellähän aika usein törmää verkkokaupoissa niinku Paytrailiin vaikka, tai jokin, mitä näitä, mikä se toinen nyt olikaan, anyway, niin onks Paytrail? Joo, se on ihan toimiva. Joo. Mut mä en oo ostanut sieltä verkkokaupasta, koska se ei toimi. Paytrailin maksutapana tulee vastaan niin monessa paikkaa, että se voisi kuvitella, että ei niin ymmärtää sen, että... Joo, sitä pystyy kyllä ihan käyttämään. Joo. Tiedätkö sä itse, mitä verkkopankkia on se niin ihan toimiva? No jätän Nordea ja siitä ihan siis niin perusversiota. Mä tiedän monta näkökulmasta, jotka on Nordeassa käyttänyt tekstiversiota, joka on joko lakkautettu tai lakkautetaan pian, en nyt muista. Mutta kyllä se siis... Ei se ole niin hyvä kuin se voisi olla, mutta kyllä sitä pystyy käyttämään. Totta. Kuinka usein sulla tulee lähetettyä palautetta sitten tämmöisille palveluille tai firmoille? Mä oon viime aivan tässä vähän parantanut tapojaan ja lähettänyt sille suht useinkin palautetta, sekä hyvää että huonoa. Että no esimerkiksi alkukesästä tai alkuvuodesta mä tykkään tilata ruokaa netistä, koska mä oon laiska tekee sitä itse. Niin sitten mä testasin näitä kaikki ruoan kotiinkuljetuspalveluita, niin kuin Volttia ja Fodoraa ja näin. Niin mä en pystynyt tilaamaan. Sitten lähetin heille viestiä, että ei toimi, eikä muuten toimi tuolla toisellakaan firmalla, että jos haluatte tästä edun, niin tehkää äkkiä toimimassa. Kierrät sä usein sitä toimimattomuutta jotenkin vaikka, että lähetät suoraan sähköpostiin tai soitat tai jotain tämän. En, koska mä haluan tehdä asiat netissä, silleen kuin kaikki muutkin. Sitten jos ei toimi, niin sit mä menen jo toiseen paikkaan, jos sieltä saa. Mikä se on yleensä ollut firmojen reaktio nyt, kun oot lähettänyt palautetta? No esimerkiksi sekä Fodora että Volt vastasivat, että kiitos tiedosta, otamme tämän joskus huomioon. Katsotaan, kun meillä on aikaa korjata asia. Mutta sitten myös Pizza Onlinein iPhone-sovellus toimi aikaisemmin tosi hyvin. Sitten siihen tuli päivitys ja se ei toiminut. Niin sitten oli myös sellainen, sinne laitoin melkein vielä vihaisempaa palautetta, että mä oon aiemmin voinut tilata teiltä ja nyt mä en voi tilata tuolta eikä tuolta, enkä enää teiltäkään. Niin ei oo kivaa. Mutta nyt se taas toimii ainakin jotenkin. Tuliko ilmasta pizzaa palautteesta? Ei tullut. Ai ai ai. Koet sä, että sua auttaa tavallaan se, että sulla on kuitenkin toi koulutustausta vai niin kun näet sä olevas paremmassa asemassa muihin sokeisiin verrattuna sen takia? Vai niin kun, koet sä, että se helpottaa sua käyttämään silti niin kun ohjelmistoja? Ymmärrät esimerkiksi, mitä tarkoittaa lähdekoodi. Niin, joo. Kyllä se helpottaa jossain määrin. Ja kun mä nyt niin kun, jo ennen kuin mä menin opiskelemaan tietojenkäsittelyn tiedettä, mä en silloin oikeasti tiennyt kauhean paljon vielä asioista. Mutta kyllä mä silloinkin koin olevani, tai niin kuin tiesinkin olevani silleen ehkä keskimääräistä sokkokäyttäjää tavallaan taitavampi niissä, kun siis keskimääräinen näkövammainen ylipäänsä on joku 75-vuotias, niin silleen muutenkaan välttämättä ei niin kuin tietotekniikka on niin hallussa, ja sitten vielä pitäisi jollain ruudunlukuihan olla käyttää, niin se on toisinaan ne ohjeet, mitä muille näkövammaisille antaa, niin sitä luokkaa, että painat tämän näppään komentoon, niin pääset selaimen osoiteriville, johon voit kirjoittaa tämän osoitteen. Niin joo, siis koen, että siitä on hyötyä. Ja etenkin siinä niin kuin palautteen annossa siitä on hyötyä, koska mä osaan suoraan usein sanoa, että miksi se ei toimi tai miten sitä pystyisi parantamaan. Suomi on sun aluekantaan tossa, että mä oltiin, siinä oli yritysten edustajia ja mun professori, ja mun professori sanoi siinä, että
jostain asiasta, että et, eihän sillä ole väliä, että miten joku nettisivu on, että paljon siellä on vaikka asiaa, sisältöä, että kunhan se on vaan niin kuin kohdattu oikeaoppisesti ja semanttisesti oikein ja näin päin pois. Sitten mä joudun huomauttamaan sitä, että kaikki vaikkapa sokeet netin kautta, että ei ole 23-vuotiaita koodaamista rakastavia. käyttäjiä, että niitä on niin kuin, osa on itse asiassa tosi paljon erilaisia. Että, mulla joskus... Mitä itse huomannut, niin kyllä näensä sitten kuitenkin semmoinen. Jos miettii jotain niin kuin, tosi hyviä verkkopalveluita, mitkä on tosi hyviä esimerkkejä, mitkä on tosi hyvin tuotettu, jos ei tuoteta silleen, että on ihan perus, tosi yksinkertainen blogi, vaan sellainen, että se oikeasti vaikka voisi tilata jotain tai joku. Voit sä heittää joku esimerkki, mikä on tosi hyvin toteutettu? Siis mun nyt ensimmäisen tulee vielä se Finnair, kun mä niitä sivuja tutkin enemmänkin. Siis Google-haku vaikka? No Google-haku, joo. Siis jos nyt tällä niinku hakupalveluita mietitään, niin Google on kyllä niinku ehdottomasti paras. Ja no Googlen monet muutenkin toimii ihan hyvin. Ja Googlessa siellä on, niinku, siellä on ihmisiä töissä pelkästään esteettömyyttä tekemässä. Ja se myös näkyy niiden palveluissa, mutta on siellä semmoisia juttuja, mitkä ei toimi niin kauhean hyvin. Että, esimerkiksi mulla on siis itselläni Gmail-sähköpostiosoite, niin mä käytän siitä niin kuin sellaista, kai se nyt on vähän vanhempi versio Gmailista, sellainen HTML-versio. Käytän sitä myös siksi, että jos sinne menee sinne tavallaan perus Gmailin versioon, niin siellä on semmoinen linkki, että jos olet ruudun lukuohjelman käyttäjä, niin suosittelemme tätä. Että ne myös niin kuin, no ne tietää, että nyt se ei toimi lukuohjelmaa. Ja ne tietää, että mikä siitä toimii paremmin. Mutta toimiiko silti tommonen niin kun verkkosivuversio paremmin kuin joku varsinainen niin kun sähköpostiohjelma? Et eikö se ole mitään oikeasti hyvää sähköpostiohjelmaa, mihin tulee kaikki on sähköposti toimimaan hyvin? On. Siis kyllä just vaikka Applen maili on ihan hyvä. Että kyllä sitä myös käytän niin kun kännykässä. Mutta sitten jotenkin en mä vaan tottunut käyttää sitä Gmailia sieltä verkosta, mutta kyllä mulla itse asiassa tietokoneelle mailiohjelmaa tulee taas niinku yliopiston sähköpostiin. Et se on ihan hyvä ja kyllä Windowsilla, mitähän ne nyt käyttäisi tällä hetkellä? Mä oon niitä keskustelua seurannut, mutta mä oon itse luopunut siitä Windowsista, niin en tiedä. Mutta siis on sielläkin ihan hyviä sähköpostia. Mulla olisi tekninen kysymys tähän väliin. HTML5:n aaria-attribuutit, niistä ei ole ollut puhetta. Miten ne oikeasti vaikuttaa vaikka ruudunlukuohjelman toimintaan? Onko tietoa? Mitä pidestä itse? Mä en tarkkaan osaa sanoa. Mulla on semmoinen tieto, että mun opettaja onnistui aaria-attribuutilla piilottamaan muuta sivun kirjautumistiedotko, tai siis kirjautumistiedotkunnan. Ja mä en siis se päässyt siihen ollenkaan, sitä ei näkynyt mulle missään. Onko tää vähän tällainen, että koira söi kotiläksyt ja päässyt kirjautumaan? No ei oikeastaan ei, koska se oli jotenkin silleen, että se tuli siihen niinku kurssimateriaalin eteen vaan näkyviin se kirjautumisikkuna ja se materiaali siellä taustalla silleen jotenkin harmaalla. Mut mä pystyin lukemaan sitä materiaalia ihan hyvin, mutta sit kun mä kysyin jotain niin kuin näkevältä, että mitä tässä kuvassa on, kun oli ohjeita, että teet tämän näköinen verkkosivu, niin että mikä tää nyt oikein on, ja sit tuli vaan kommentti, että no sitä ei näy, kun tossa on toi kirjautumisikkuna, ja sitten mä en vaan niin kuin päässyt mitenkään siihen kirjautumisikkunaan. Sitten kerroin opettajalle, että teen näin, niin sitten mäkin pääsin siitä. Mutta mä en enää muista, mikä se oli se näin. Tän enempää mä en sitten tiedä. Tämmönen, mä en tiedä, onko tää saitti enää olemassakaan, mutta siis tämmönen vaikka niin Google Goggles tai joku muu, joka tunnistaa niin kuin hahmoja ja sitten kyllä jos sen yhdistäisi tommoseen, niin kuin, mikä siis puhuu puhesyntikkaa, niin onko tämmöisestä mitään kokemusta tai hyötyä, jos sä web-designtelet, että sä tavallaan kuvailisit tässä kuvassa on jotain ja tuossa... No mä en itse asiassa web-designtelosta käyttänyt, mutta mulla siis on iPhoneissa on Goggles. Sovellus ja sitten sellainen toinen tap-tapsi, joka kertoo, mitä siinä kuvassa on. Että mä teen siis niin, että esimerkiksi mun postei kun tulee, niin, tai niin postia tulee, niin sitten mä katson siitä, että kuka tässä vastaanottaa.
Ja sitten voit saattaa tarkistaa tyyli joku paidan väriin tai jotain, niin kuin, että otan kuvan, niin sitten se sovellus kertoo, mitä siinä kuvassa on. Toimii. Ja sitten Facebookiin tuli tässä kesän aikana ominaisuus, että se lisää automaattisesti niin kuin Facebookissa oleviin kuviin alt-tekstejä. Se oli tosi, tai siis se on ihan hauska, se ei kauhean tarkkaan ole, se kertoo mulle esimerkiksi, että kuvassa saattaa olla yksi henkilö. Mutta sitten se voi kertoa myös, että sillä henkilöllä on aurinkolasit tai jotain, mutta ei se mitään kauhean tarkkoja tietoja kerro. Sitten aluksi nämä alt-tekstit Facebookissa oli vain englanniksi, sitten kun ne tuli suomeksi, niin ne on koneellisesti käännetty niin, että jos siinä on pöytä, niin se sanoo, että taulukko. Tästä aasinsilta, olisiko sovellettu Be My Eyes? Joo. Onko se toimiva? Mä oon käyttänyt sitä kerran tai kaksi. Ja on ollut ihan toivoa. Olen saanut apua ja voinut laitella kaapissa olevia purmukoita, josta en tiedä, mitä ne sisältää. Pitäisi kertoa kaikille, mikä se on. Joo, siis Be My Eyes on sovellus, jossa voi, niin kuin sitä voi käyttää näkevät ja näkövammaiset. Siellä näkövammainen voi soittaa sen sovelluksen kautta jollekulle näkevälle vapaaehtoiselle, joka sitten videokuvan välityksellä voi auttaa tarvittaessa. Kännykällä se kertoo, mitä se kännykällä vaan näkee, että tässä on vaikka vaatekaappi ja punaisia vaatteita. Niin? Siis voi niin kuin soittaa just jollekin ihmiselle, ja sitten voi kysyä sitten, että no mulla olisi tässä nyt tää purkki, että onko täällä nyt shampoota vai hoitoainetta tai jotain tällaista. Mä oon joskus käynyt myös kännykän videopuhelun välityksellä kaupassa. Se oli FaceTime-puhelu Blind Square-sovelluksen tekijän Ilkka Pirttimaan kanssa. Ja se oli ihan hauskaa. Ja sitten myös on tällaisia niin mun miesystävän kanssa erityisesti, että kun on jossain vähän eksyksissä, niin sitten soittanut Skype-puhelun ja sitten siellä neuvotaan, että mihin suuntaan mun pitää oikein mennä. Mutta viime aiheella mä en ole ihan viittynyt tehdä sitä, että kun siellä vaan random ihmiset vastaa, niin ei sitten vähän silleen, että no nyt mä olisin täällä kaupassa, että on vasta, että musta tässä 15 minuuttia puhutko mun kanssa. Että silloin sitten niinku voinut käyttää sellaisiin lyhyihin juttuihin. Mä olen joskus kysynyt jonkun patongin pakkauksesta paistoa ja jotain tällaista. Ilmeisesti niin nyt voisi tulkita, että jos ajatellaan sitä käyttökokemusta ja muuta, niin se tavallaan tiedon syöttö ei välttämättä ole se ongelma. Se on enemmänkin siinä niin kuin lukupäässä ja siinä, niin kuin miten noin saitit on tehty ja ohjelmat. Niin okei, nyt ollaan vielä aika alkutekijöissä, että aika skifiksi menee, mutta just tämmöinen niin kuin ajatuksen luku ja sitten jossain vaiheessa, kun se voi työtä toiseen suuntaan, niin minkälaisia ajatuksia tästä niin kuin herää tai onko siitä mitään niin kuin ensikäden kokemuksia tai mitään? Ensikäden kokemuksia ajatusten luvusta. Niin tällä hetkellä merkiksestähän voi ostaa helikoptereita, mitä sä voit ohjata ajatuksilla, että onhan se nyt jo jotain häkkyrää löytyy. Voisi ostaa, jos pystyisi ostamaan. En mä nyt oikein osaa sanoa tähän mitään. Kyllä mulla kaikenlaisia juttuja just erilaisista virtuaalitodellisuusasioista ja muuta, niin on pohdiskellut, että voisi olla myös niin kuin näitä virtuaalitodellisuuslaseja, mutta voisi olla vaikka jotkut hanskatkin, millä voisi niin tunnustella ilmaa ja sitä kosketella eri kohtiin, niin sitten saisi kuulla tai tuntea tai jotain erilaisia asioita. Ainakin mulle tosiaan fiilis, että niin kuin vähän samat käytettävyysongelmat on tavallaan näkevillä, että mitä sä tuossa kertasit, että jos niin kuitenkin vähän helppo niin samaistua, että se, ne mitä palvelut sä ehkä vähän dissasit, niin ne on kuitenkin ehkä huonoa käyttäytyä muutenkin. Saattaa olla. Mut sit no esimerkiksi just se Voltin iPhone-sovellus, niin sille, no tällä hetkellä se nyt toimii jotenkin vähän paremmin, mutta mä en ole voinut testaa sitä, koska se ei toimita mulle asti kotiin. Mutta ensimmäisessä versiossa, mitä mä kokeilin Volttia, niin mä avasin sen sovelluksen, ainut mitä VoiceOver siitä mulle kertoo oli ei käytettävissä painike. Se oli niinku kaikki, mitä mä sain siitä sovelluksesta irti. Ja sitten mä kattelin aina innoissaan, kun tuli uusi päivitys Voltista, niin sit sä kerrottiin, että mitä tässä päivityksessä on, niin se on jotain, että olemme nyt tehnyt käyttöliittymästä hienomman ja nyt voit katsoa kartasta, kun se tulee sieltä kivasti ja on hienoja visuaalisia asioita, niin se on silleen, että joo, kiva juttu. Mitäs sitten niin kuin ruoantilanne koti jostain ruoanverkkokaupasta? Mitä niin kuin? Sitäkin on kokeillut, joo. Mä en siis se sitä, mikä se on Alepan se kauppakassivallelu. Niin sitä mä oon muutaman kerran käyttänyt. Ja kyllä se siis onnistuu. Siinkin mä oon tainnut
että kumpahan mä käytin viimeksi verkkosivuun tai sovellusta. Monet viimaa varmaan käyttänyt. Ja ne toimii siis siten, että mä kykenen tekemään sen, mutta ei se välttämättä ole niinku kauhean nautittavaa sen käyttäminen. Joo, ei se ole kyllä itsellekään. Et mä pari kertaa semmoisen kahden huntin tilauksen tehnyt ja sitten todennut, että nyt se hävisi, että ei se jälkeen uudestaan. Mä oon ollut vaimolle, että tee sä tää. Mä maksan. Käy kaupassa. Sanoit, että se WCAG tavallaan antaa tämmöisen hyvän pohjan, mutta tosiaan että tulee semmoisia teknisesti käytettäviä, mutta ei niinku käyttökokemuksia välttämättä parhaita. Niin jotain semmoisia vinkkejä, että kun teet nämä asiat, niin se käyttökokemus on niinku hyvä. Mitä siellä pitää olla? No siis WCAG ei mun mielestä esimerkiksi neuvo kauhean hyvin sitä, että mihin kohtaan lähdekoodia vaikka laittaa niitä asioita. Et se vaikuttaa siihen käytettävyyteen tosi paljon, että löydänkö mä vaikka just jonkun lehtiartikkelin ensimmäisestä otsikkotasosta vai onko se vasta kymmenes. Niin silloin niin tosi paljon merkitystä sen käytön kannalta. WCAG taitaa sanoa lähinnä, että ne otsikkotasot pitää olla, mutta ei niin sen tarkemmin. Tähän liittyen mä itse olen joskus webdevaaja 15 vuotta sitten ja täytyy myöntää kyllä, että ei tällaisia. Tähän jos joku olisi pyytänyt, että teet tämmöinen, niin ei mulla olisi ollut ihan käsi, vaikka olisin vieläkin. Mutta siis tavallaan, että nyt niin kuin sillä tavalla heittäisin palloa toisinpäin, että onko mitään, tai miten pystyisi rakentamaan tavallaan infoa, jotain yleistä infoa tai jotain niin kuin valistusta niin kuin kehittäjille tai muille, että tuommoinen joku VCGA, niin että ihan vaikka kertoisi sille, että top 10, että en näe, niin että tavallaan kehittäjät pääsisi vähän niin kuin tähän maailmaan sisälle silleen. Kyllä semmosiakin löytyy. Okei. Okay. En osaa nyt suoraan sanoa mitään verkko-osoitetta, mutta googlaamalla löytyy niitä. Niin kuin. Ja siis siinä WCAG:ssa on niin kuin eri käytettävyystasoja, niin tavallaan alimman tason jutut, mitkä on toteutettu, niin niitä se on jo silleen niin kuin jossain määrin käytettävä. Okay. Koska mun mielestä tää sun lista oli aika hyvä, missä oli nää huomioittavaa web-kehityksestä, niin että jos joku tommonen top 5 tai top 10 lista käy läpi, niin sen pääsis jo niinku ihan eri levelille, missä nyt ollaan. Että just kaikki tämmöiset semanttisuudet ja alt-tekstit ja tällaiset. No ne on siis oikeesti mun mielestä ne tärkeimmät jutut, että on väitetty oikeesti niitä semanttisia elementtejä niinku oikein. Se on just sitä oikeesti, että jos tehdään niin kuin aina neuvotaan, niin sit se yleensä toimii hyvin. Mut sit jos rupee kikkailemaan hienoa, niin sit se ei välttämättä enää toimikaan niin. Viime keväänä syksyllä, ei kun talvi, mikä se on talvella, se joku Aallon opiskelija Joonas Rouviainen koodasi sen Junatnet-palvelun, jossa pystyy niin kuin katsomaan kaikkien kotimaan liikenteen niin kuin kaupungin, tai lähtevät, jokaisen juna-aseman niin kuin lähtevät ja saapuvat junat. Niin Joonas sanoi, että hän itse tykkää koodata silleen mahdollisimman yksinkertaisesti, ja siitä yleensä seurauksena on se, että se toimii myös luokkuun. Sitten kun jättää sen ylimääräinen hienon kikkailun pois, niin se keskimäärin ainakin on paljon käytettävä. Joonaksen sekä verkkosivu että iPhone-sovellus ovat hyvin käytettävä. Mitäs ne on niinku lähdekoodin lukuja, koodin lukuja? Käytätkö näitä samoja niinku työkaluja sen lukemisen vai onko helpommassa tai muuta? No siis samoja työkaluja mä käytän ihan vaan jotain perustekstieditoria. En yleensä mitään kauhean monimutkaisempaa ideaa. Mutta no on mun joku, mikä mulla on tekstimate ohjelma Macissa, mitä mä käytän. Mutta sitten just niinku rurrukohjelmaa ja pistennäyttö on siinä ihan ehdoton apuväline, että kuitenkin saa kaikki sisennyksetkin katsottua pistennäytöltä, että kuinka monta välilyöntiä tässä nyt onkaan. Ja kaikki. Jos mun pitäisi kuunnella vaan sitä rurrukohjelman päätöstä, niin sitten pitäisi miettiä, että montakohan sulkua se siihen sanoo. Ja niin pistennäytöltä mä pystyn ne tarkistamaan helposti. Ja siinä on siis mun tässä tämmönen 40-merkkinen. Niitä on isompiikin, mutta toi lukee niin helposti rajoitussa, niin joku kommentoi mulle, että sehän voisi olla sit hyvä semmoinen koodin laatuvaatimus, että metodi mahtuu kerralla. Se olisi vain 40 pitkä. Näytätkö vielä sen edellisen slaidin?
Dia 6, lisää huomioitavaa. Dia 5, tärkeää huomioita verkkopalvelusta tehdessä. Näistä kuvista vaan mieleen, että onko se kivempi, että siellä että jos on joku koira lapsen kanssa, että siellä on alt-teksti, joka sanoo, että koira lapsen kanssa vaatisi kipattaa se all the better, siis se ei mitään oikeasti järkevää sanoa. Kyllä mun mielestä on kivempi, että se kertoo, että siinä on koira lapsen kanssa. Todennäköisesti, no okei, siis voihan sen sitten tehdä niin, että ruudunlukuohjelma ei mene siihen ollenkaan. Se on ihan fine vaihtoehto sinänsä, mutta etenkin jos, niin kuin, no ei, kyllä mä tykkäisin siitä, että se on kerrottu. Että se on, joo. Sitten mä voin ainakin kuvitella sen koiran jollakin. Onko mainoksissa sillä lailla, että niissä on kuvattu niitä kuvia vai? Ei. En ole ainakaan koskaan törmännyt. Mut mun täytyy nyt oikeesti vielä vähän hehkuttaa sitä Finnairia. Tästä tulee nyt joku Finnair mainoksi. Mutta mä oikeesti nautin niitä sivujen käytöstä. Mä muistan käyttäneeni niitä aiemmin, silloin kun ei ollut vielä tehnyt sitä uudistusta. Niin se oli vähän sellaista, että oh, mä en jaksa etsiä täällä mitään tietoa. Mut sit sen uudistuksen jälkeen mä olin ihan silleen, että wow, mä pystyn jopa valitsemaan itse niin kuin lentokoneesta istumapaikan. Niin se oli sellainen, että nyt tää on oikeesti niin kuin niin tehty. Ja harvoin tulee semmosia nettisivuja, joiden käytöstä niin oikeasti nauttii. Oletko tutustunut tuohon Iso-Britannian hallituksen näihin käytettävyys- ja esteettömyysohjeistukseen? Onko mitään tutuulle? Ei ole. Joo, ne on siis tehnyt semmoisen ihan niin GovUK-sivusto, missä ne on tehnyt siis kaikki hallinnon uudet nettisivut ja kaikki mikä on niin valtiollista. Niin niillä on yksi yhtenäinen guidelineisto ja sitten siellä on tämä esteettömyys myös sitten yhtenä alakohtana. Et se on ihan mielenkiintoinen, että Suomessakin voisi olla joku tämmöinen kaiken kattava, että kaikkihan valtion virastot tekee omat prokkiksensa ja kaikki näyttää sitten ihan omaltaan. Ja keksitään se pyörä 13 kertaa ja vähän eri tavalla joka paikassa, osaa vähän neliskanttisia tiesit. Mä en nyt kovasti keksiä, että olisiko mulla vielä jotain niin kuin, tähän aiheeseen sanottavaa. Tai siis kun mulla aina jotain sanottavaa löytyy, mutta jotain sellaista tärkeää huomiota. No, näitä kokemuksia niin kuin, huonoista ja hyvistä nettisivuista löytyy nyt niin kuin, paljon. Ja en ole varmasti läheskään kaikkia kertonut. Mutta ehkä se on vähän turhaa luotella myöskin niitä silleen, että tämä ei toimi, tämä ei toimi, tämä ei toimi. Sitten mä voin vielä vähän kyllä kehoa näitä Apple-laitteita, että mä muutama vuosi sitten hankin, mitähän siitä on, 4 vuotta varmaan, kun hankin ensimmäisen iPhonein. Ja niin kuin, no, monella on jotenkin se ennakkoajatus, että kosketusnäytöt ei toimi näkövammaisille, mutta se nyt ei pidä ollenkaan paikkansa. Silloin kun ne on tehty hyvin, niin ne toimii hyvin. Että mä iPhonein kanssa olen pystynyt esimerkiksi pelaamaan sudokua, jota mä en oo sen jälkeen voinut tehdä, kun sokeuduin. Niin kuin oikeastaan mitenkään järkevästi ainakaan. No en mä kyllä oikeastaan silloin lapsen kanssa pelannut sudokua. Mä olin ehkä niin pieni, ettei oikein ajatus tois vielä siirkyyn. Sitten itse jos mä koodaan nettisivuun tai no nyt kun mä oon vähän aloitellut sen niin kuin mobiilikoodauksen opettelua, niin mut niissä nettisivuissakin niin mä pystyn siitä kosketusnäyttöä hipeltämällä niin jossain määrin katsoa sitä, että miten mulla on aseteltu ne elementit sinne. En mitään ihan lopullista, mutta kuitenkin silleen saan katsottua, että okei, se on tossa kohtaa jo. Näin. Niin kosketusnäyttö on tavallaan... Se antaa mulle mahdollisuuden käyttää myös niinku visuaalista muistia. Että jos sai kotivalikossakin, kun mä tiedän, että mun sovellus on tossa kohtaa sitä näyttöä, niin mä vaan laitan sormeni siihen, kun sitten taas aiemmin puhelimessa niin mä oon selannut sen valikot läpi ja kaikkea, mutta se, että mä pystyn oikeasti käyttämään sitä visuaalistakin muistia, niin se on ollut mun mielestä
mullistavaa. Shakkiakin mä pystyn pelaamaan tietokoneella. Ja muuten tämmöinen Nokiahan sitä jossain vaiheessa, jossain vissiin patenteissa oli tuomassakin. Varmaan jossain vaiheessa joku sen tuo tämmöinen niin kuin haptisuus, että sä saat niin kuin näytön pintaan semmoista jotain repeleä, että kun sulla on kosketusnäyttö, niin siinä olisi tavallaan jo suoraa tämmöistä. Niin onko tämmöisiä miten paljon laitteita jo olemassa? No ei ainakaan mitenkään kauhean yleisesti. Mä oon kuullut niistä kyllä, mutta en ole ikinä päässyt kokeilemaan. Mutta kyllä niitä just on. Oli se sensekin. Mä tiedän, olit sä kokeilemassa sitä? Mikä? Semmoinen suomalaisen pikkuyrityksen tekemä. Sen piti tulla ja vuosia sitten. Ei niistä kuulu mitään. Miten esimerkiksi joku kauppakeskuksen kartat tai muuta, miten ne käytännössä toimii? Ei mitenkään. Ja yleensä kartat. No siis jos mä nyt jollain kännykällä, no iPhonein taas hyvä Apple, niin niiden karttasovellus on sellainen, että siinä periaatteessa pystyy sormella seuraamaan tietä, että se pitää sellaista ääntä, kun on niin kuin sormisen tien kohdalla. Mutta se ei kauhean toimi. Että jotenkin se sanoo kyllä myös, että jos on sormi on tien kohdalla, niin mikä tie se on. Ja tämmöisiä juttuja, kun niitä on tosi vaikea seurata siinä, kun siitä ei saa mitään muuta kuin sen äänipalautteen. Mut sitten, tai kun mä ainakin tykkään siis paljon kartoista, niin nyt mun täytyy kehua mun miesystävän tekemään ohjelmaa, sovellusta, pian kesän Touchmapper, josta voi printata 3D-tuotettuja kohokarttoja. Se, että sä, niin kun aiemmin kohokarttojen saaminen on ollut sellaista, ne on ollut kalliita ja hitaita valmistaa ja kaikkea, niin sieltä voi vaan varata tiedoston ja printata sen 3D-tuotettuja. Se oli Touchmapper. Touchmapper, kyllä. Pitääpä tutustua tuohon paikkatietoasiaan, olin itsekin tuossa, kuinka relevanttia se on esimerkiksi on kartat ja paikkatieto. No on se relevanttia. Että vaikka mä en siis silleen niin jossain kaupungilla kulkeessa pysty karttaa kattoo, niin sitten mä pystyn kuitenkin esimerkiksi Blind Square-sovelluksen kanssa tietämään, että missä mä oon ja mikä on seuraava risteys ja mitä ympärillä löytyy. Ja itse asiassa Blind Square helpottaa myös mun bussimatkustamista, kun se kertoo mulle myös, että mitkä bussit lähtee sieltä pysäkiltä seuraavaksi, missä mä oon. Ja sitten se kertoo, kun 550 tulee pysäkille. Mitä muita busseja, se ei osaa silleen kertoa, kun tulee pysäkille, mutta 550, koska siellä on i-beaconit niissä busseissa. Niin sen se ilmoittaa, kun se tulee pysäkille. Ja kun niistä kauppakeskuksen kartoista oli puhetta, niin itikseen on tehty sellaista sisätilapaikannusta näiden i-beaconeiden avulla niin, että Blind Squaren kanssa kun sinne menee kulkemaan, niin kuulee, että missä kohtaa on ja mitä suurin piirtein, että mitä löytyy mistäkin suusta. Sehän on ihan huikea sovellus niin kuin kenelle tahansa, kun jos sä kävelet vaikka tyylissä, lähdet tästä nyt johonkin vaikka Singaporeen, etkä sä tiedä koko paikasta mitään, niin se antaa sulle tavallaan sellaisen niin kuin X-rayin, että sä lähdet niin talojen läpi, että tuolla on joku Ikea ja tuolla on McDonald's ja siinä on taloja välissä ja sä tiedät tavallaan, että mihin sä haluut ja tonne vaan, niin en ole itse käyttänyt tien vaan, että se on aika makea. Joo, suosittelen. Sillä pystyy myös helposti etsimään just vaikka jostain vieraammasta kaupungista niin kuin hyviä ruokapaikkoja, koska se hakee siis paikat Foursquaresta ja listaa ne suosituimmuusjärjestyksessä. Että todennäköisesti se, mikä siinä näkyy eka, niin on semmoinen paikka, mistä ihmiset on tykännyt. Mut joo, ensimmäisen kerran, kun mä Blind Squarea kokeilin silloin, kun sitä ei ollut vielä julkaistukaan, me mentiin Ilkan kanssa ratikalla keskustassa ja sitten mä kerroin sille, mitä Blind Square mulle kertoi, niin ihmiset siinä ympärillä vähän kattoo, että toi sokko kertoo, että mitä tästä oikein löytyy. Se kertoo tuolta talojen takaakin noita asioita. Voi. Se on varmaan ollut ihan mielenkiintoinen kokemus ensi alkuun, että se on ollut ylipäätään mahdollista. Joo, ja se on siis semmoinen sovellus, mitä mä nyt niinku käytän aina kun mä oon eksynyt vähintään, ja myös aina kun mä oon bussissa, koska no, Helsingissä ei vieläkään ole pysäkkikuulutuksia busseissa, joten ennen Blind Squarea mä oon kysynyt kuljettajalta, että voitko kertoa, kun olemme tällä pysäkillä. Sitten se vastaus on yleensä, no mä yritän muistaa. Ja
keskimäärin joka kolmas kerta, niin ainakaan ei muista, ehkä vähän useamminkin, niin sitten sitä on menty monta kertaa pysäkistä ohi, kun kuljettaja unohtaa kertoa sen. Mutta nyt kun mä bussissa istuskellessa, niin seuraan Blind Squarella koko ajan, missä mennään, niin en ole enää mennyt pysäkistä ohi, paitsi ihan omasta syystä. Siellä on kaikki hienoja ominaisuuksia uudessakin versiossa, että nykyään sitä pystyy jossain määrin ohjaamaan myös puheella ja kaikki. Se on mahtisuus. Mut joo, mulla ei varmaan oikein siellä sitten paljon jotain enempää asiaa, ellei ne nyt ole vielä jotain yhtään. Mä yritän katsoa paljon kelloa, mutta mun puhelin ei saa puhumaan mulle. Tulee 5:30. Eiköhän mun varoittaa uploadit tähän.